30. Oikee koo sisältä yli 4. Vasen eri. Nyppy 2 vasen koo. Oikee eri minun pysy. Vasen eri minun sisältä. 6 suoraksi. Varo oikee hidas. 3. Oi vasen nopee pitkän pitkä sisältä mene. 8. Nyppy jatkuu vasen nopee pitkä. 100. Oikee nopee sisältä 6. Lyhyt oikee K jatkuu vähän vasen. Nyppy varo oikee hidas pitkän pitkä. 3. Vasen hidas. Nyppy 5. Oikee nopee pitkä pysy. 3. Lyhyt vaseri miinus 4. Nyppy 4 oikein nopee pysy. Jatkuu vasen nopee pitkä aukee yli pihaan. 6. Oikein nopee aukee. Ja varo kirraa hitaaksi. 100. Vasen hidas. Tumppu. Vaseri miinus pitkä aukee helpoksi. Nyppy 100. Huomio oikein nopee. 120. Oikein eri pitkä aukee. Jatkuu nyppy 4. Oikein koo pitkä. 6. Nyppy 4. Vähän vasen oikein nopee sisältä yli. Jatkuu oikein eri yli. Nyppy 7. Nyppy vasen eri alas. Rytky 3 oikein nopee. 4. Ristis vasen takaa. Ylös 7. Nyppy oikee K. Nyppy täs 8. Vasen K pitkä kiree. Lopussa pysyy. 6. Vasen nopee 3. Oikein hidas pitkä. Lyhyt vasen täys 120. Vasen eri pysy. Oikein eri plus 8. Lyhyt oikein eri plus pysy. Vasen helppo iso sumppu. 230 suoraksi. Vähän vasen täys, vähän oikein täys 150. Lyhyt vasen helppo 100 ylös. Huomio vaseri miinus sisältä. 120. Lyhyt oikeeri plus pysy. Lyhyt vaseri plus 4. Oikeeri miinus 2. Vasen K pitkä. Jatkuu nyppy oikee K pitkä kiree. 140. Vasen helppo tarkka 6. Pikku nyppy vähän vasen 8, oikee eri plus pysy. Vähän vasen 3, oikee eri miinus pysy. Jatkuu lyhyt vasen helppo, 100. Oikee eri plus sisältä yli hyppää. Jatkuu vasen oikee eri plus. Vähän vasen 4, oikee K pysy. 2, vasen nopee. Oikee nopee 3. Oikein nopee sisältä menee. Nyppy täys 140. Vaseri miinus pitkä aukee ylös. Ja nyppy 4. Oikein eri plus sisältä. Nyppy täys 8. Nyppy vaselta 5. Oikein eri plus sisältä vähän sumppuu. Nyppy 6.
Vähän oikein 4, vasen helppo tarkka sisältä 8. Nyppy jatkuu oikein eri. Plusvaro, iso sumppu. 8. Huomio, oikein K. Lyhyt vasen eri, miinus 3. Nyppy jatkuu, vasen eri, 7. Pikkunyppy, varo oikein nopee. 2. Vasen nopee, 4. Oikee K. Jatkuu nyppy, vasen nopee, pitkän pitkä sisältä, pysy. 2. Oikee, hidas pitkä. 160. Oikee eri sisältä, yli 5. Vasen K pitkä. 7. Lyhyt oikee eri, jatkuu oikee K kessulla, pysy. Vasen helppo yli, 8. Ja maali vasen K, pitkän pitkä. 5. Jes. Joo, tälleen me tultiin. 5-3-6, mun mielestä tuli ihan hyvä ajo. Joo, oli vähän pienemmän vaihtoja nytte.